tuntettu ja aika helposti pinnainen, niin se on hyvä, että on oppinut niitä säätelemään. Ainakin tuntuu rennolta, kun kaveri niin koskee, ja sitten ainakin turvalliselta ololta ja huomatulta. Tuntui silleen, että kaveri on siinä lähellä ja on ihan turvassa ja tulee huomatuksi. Mulla on kotona aika paljon kaikenlaisia niitä tunteita, niin niitä oli kiva kokeilla täälläkin.